Jasper Rauvinen saa uudestaan pallon keskustassa ja hän avaa maalihanat tänään. Jasper Rauviselle tämä kauden ensimmäinen osuma ja India siirtyy 1-0 johtoon. Lehkoselta loistava avaava syöttö keskustaan ja Auvinen saa tuosta pienestä tilasta. Nyt sitten Espoon väreihin ja Tatu Havula osuu. Juuri kun miehestä oli puhetta, niin siinä syntyy Tatu Havulan ensimmäinen maali Indias paidassa ja keltapaidat nyt 2-0 edelle. Yllättävä laukaus ja hieman yllättävästi Salmelta hyvä ajatus pelata kainulaiselle. Suomela Iiskola. Iiskola laukoo ja Oilers kaventaa. Tuomas Iiskola iskee Oilersin avausmaaliin tänään. Iiskolalla pistetili tähän kauteen vielä avaamatta ennen tätä ja nyt Junnilla viivasta löytyy Rauhala. Sitten erinomaisesti Indian sahaa paika ja Jere Niemelä vie Indiansi 3-1 johtoon ja oli pahan tyyliä tässä vaparikuviossa. Juuso Kekki pelaa keskusta, jossa Jere Niemelällä aivan liikaa tilaa ja hänellä sen verran hyvä laukaus, että merkkipallaa voi pitää erinomaisena suorituksena. Jokela nyt erinomaisesti petaa paikan siinä Eetu Sorvalille ja Oilers nousee maalin päähän. Olli Jokela jälleen loistava esityö ja Sorvali pääsee herkuttelemaan tuosta ykkössektorista palloa nuottaan. Sorvalille kauden toinen osuma. Menettää pallo Salmelle. Salmi laukoo ja tasoittaa. Markus Salmelta hirvittävä pyssy. Tämä ottelu on 3-3. Oilers nousee nopeasti tasoihin. Salmelle. Rauhala. Niemelä. Nyt Niemelä menee mukkelis makkelis. Oilers 2-1. Suhanolla paikka ja Eppu Suhanto laittaa. 4-3 Oilers johtoo 13 sekuntia ennen loppua. Nyt on Jere Niemelä kyllä epäonne soturi. Näyttää loukkaavan itseä tuossa tilanteessa ja se avaa Oilersille 2-1 hyökkäyksen ja Eppu Suhanto ei osu ensimmäisellä, mutta irtopalasta hän siirtää Oilersin johtoon. Vielä viimeiset sekunnit, mutta ei pääse Indias enää paikoille ja Oilers voittaa, ottaa 3 pistettä tästä tämän kauden ensimmäisestä Espoon derbystä ja Eppu Suhanto kotijoukkueen sankari tänään. Ja